Mä olin muutama vuosi sitten juhannuksen vietossa sukulaisporukoiden mökillä. Ja mä olin ottanut sinne vähän leikin päiten mukaani tämmöisen neuvostoliittolaisvalmisteisen Helios-objektiivin 42 millin kierteellä. Ja siihen adapteriksi tätä tämmöistä peilitöntä järjestelmäkameraa varten tämmöisen tilt-objektiivin. Ja sitten mä sen kanssa pelleilin siellä juhannusjuhlissa. No siellä oli muuan nuori sukulaispoika, joka katseli sitä ihastuneena ja totesi, että ai sulla on tommonen pienoismalli kuvausobjektiivi. Ja hän oli nähnyt kuvia, joissa terävyysalue oli sumennettu kuvan molemmilta laidoilta. Ja sitten jos kuvataan vaikka maisemaa vähän korkeammalta, niin saadaan semmoinen vaikutelma, että kuvattaisikin pienoismallia, eikä sitä ihan oikeata maisemaa. No minä tietysti vähän loukkaannuin, koska eihän tällaista hienoa objektiivin optisen akselin kallistussysteemiä ole tehty sen takia, että saataisiin epäterävöitettyä kuvasta jotain osia, vaan paremminkin päinvastoin, että saataisiin terävöitettyä halutut osat kuvasta. Tämä, kun tätä kameran objektiivia käännetään vinoon, niin se aiheuttaa tietysti sen, että kennolle projisoituva kuva ei olekaan enää, optinen akseli ei ole kohti suorassa sitä syntyvää kuvaa kohti. Polttopistettä siirretään siis joko niin, että linssiryhmää viedään kauemmas kennosta, jolloin tarkennuspiste siirtyy lähemmäs. Tai sitten linssiryhmää tuodaan lähemmäs kennoa, jolloin tarkennuspiste siirtyy kauemmas aina taivaan rantaa ja joskus vähän sen ylikin riippuen näistä adaptereista ja objektiivien säädöistä. Ja hiukan riippuen myös siitä, että kuvataanko esimerkiksi ultraviolettivalolla, niin se tarkennuspiste saattaa vähän siirtyä. Ajattelin tehdä pienen video, jossa esittelen tämmöisen tilt-objektiivin minun mielestä oikeata käyttöä. Voihan tähän ehkä yrittää loihtia jonkun tämmöisen pienoismalli kuvankin, että näkyy se ehkä paremmin tunnettu käyttö. Mutta ihan ensimmäinen havainto on, että jos tämmöistä tilt-objektiivia haluaa käyttää, niin se on syytä tehdä jalustalta, koska tavanomaisessa valokuvauksessa valitaan joku taso, johon tarkennetaan. Se voidaan tehdä joko automaattitarkennuksen avulla tai sitten käsin tarkennusherän kanssa kääntämällä niin, että vaan valitaan tietty piste, joka on terävä ja sitten sen jälkeen kuvataan. Mutta kun tässä tilt-objektiivissa on ajatuksena, että eri etäisyydellä kamerasta olevat pisteet voi olla yhtä aikaa teräviä samassa kuvassa, niin se on melko hankala homma tehdä minkään tämmöisen katukuvauksen tai käsivarakuvauksen keino. Et jalusta on erittäin tarpeellinen siinä hommassa. Mutta katsotaan joku esimerkki, että miten tämä homma voisi toimia. Kuvitellaan, että meillä on semmoinen tilanne, missä me halutaan ottaa kuva, jossa saadaan sekä kuvassa oleva henkilö että ainakin jotakin sieltä taustalta mahdotettua samaa kuvaa niin, että ne on yhtä aikaa teräviä. Ja kuvitellaan vielä niin, että me ei haluta kuitenkaan koko kuvaa teräväksi, vaan me halutaan, että siinä on semmoista syvää epäterävyyttä olemassa. Silloin me tehdään objektiiville juuri tämmöinen temppu, että kun se normaalitilanteessa on kohti suorassa kennoa se optinen akseli, niin me käännetään sitä objektiivia. Käy niin, että se itse asiassa kuvaa hiukan vinoon ja se optinen akseli tulee tänne jonnekin kennon laidalle. Ja piirtoympyrästä syntyvä kuva tulee sieltä piirtoympyrän reunalta. Se tietysti heikentää sitä kuvan optista laatua. Mutta sitten se aiheuttaa myös sen, että se kuvan
Syvä terävyys ei tulekaan kennonsuuntaisesti, vaan tosiaan tulee kuvan syvyyssuunnassa. Mä oon nikkarannut kameran semmoiseen positioon, että täällä aivan kaukana taustalla oleva Irkselle nikkaroitu lintutorni pitäisi olla terävyysalueella. Paviljongin pikkupöydällä oleva orvokki on siinä terävyysalueella. Ja sitten mä siirryn itse tänne pienelle jakkaralle istumaan. Ja mä toivon, että myös minä olen nyt terävyysalueella. Semmoiset esineet ja asiat, mitkä on rintamasuunnassa vieressä, ei ole terävyysalueella, mutta nämä kolme pistettä on poimittu saman suoran varrelta, joka on, koska objektiivi on käännetty vinottain suhteessa kennoon, niin nämä kolme pistettä nyt asettuu suoralle, jolle objektiivi piirtää kohtuullisen terävän kuvan. Tietysti himmentämällä objektiivia lisää se terävyys paranee ja se suoralle sijoittuva terävyysalue kasvaa myös, mutta siinä sitten tietysti myös menetetään sitä ympäristössä olevien epäterävien pisteiden epäterävyyttä. Aika hauska efekti.